No niin, siinä on parma pyydys. Siihen on laitettu 12 litran tuommoinen muurarisanko ja harjateräksiä 3 kappaletta. Sitten on hyttysverkkoa vaaleita. Tuossa ämpärissä on vettä ja fairia. Ja ylhäältä täysin ummessa. Välissä on naru ja pikkasen on tuolta. Tolleen toistaiseksi näyttää hyvin toimiva ollut 3 tuntia tässä hevosten luona ja parvoja on varmaan 200 tuolla kuhisee tuolla hupu ylimpäisenä ja siitä nyt läpi näkyy, niin siellä kuolleitakin on jo 20-30 tässä ajassa ja ei ollut kallis tehdä. Ämpäri maksoi 2 €, harjaterästä löytyi kotonta ja 2,5 € maksoi tuo harso halpakaupassa ja tuntuu toimivaa ainakin nyt toistaiseksi. Ja kaupassa kuitenkin halvimmillaan tämmönen vastaavanlainen, missä on se musta pallo roikkumassa tuolla ja erilliset hukutusastiat, niin maksaa yli 200 €, melkein 300 pyytävät. Kun varaa tuota semmonen 30 minuuttia, niin se on valmis. Perustuu siihen, että aurinko lämmittää ton veen ja ton mustan astian ja seko on kuumempi kuin nämä hevoset tässä ympärillä, niin se isolta alueelta houkuttelee sit noita paarmoja. Välillä ne käy tossa ja ei mene verkkoon, mutta keskimäärin jäävät kuitenkin verkkoon. Tällaista meillä joutsen on Leppälässä.